kuitattu tuo valoverhotti. Täältä mä painoin vaan servo on ready painiketta. Sitten kuuluu se pamaus lähtövasti. Kontaktorin apukäynnistä on kiinni ja rupeaa palamaan valo yhtenäisesti. Nyt on virta päällä. Ukko aina yhdetä nappulaa. Kauheasti robotti lähtee tekemään se vittaa. Ja eihän ne. Pitäisi kelloa ja tänne ylittyy. Joo, jatketaanpa huomenna, se on nyt sähköä. Mutta painan tuosta vihreätä nappulaa, kun homma lähtee käyntiin. Ja vitsaus saadaan aikaisesti. Kivurinella unohtaa laittaa kaaren, joka voi pikkuhiljaa menee. Joo, täytyy nyt olla. Joo, sit vähän lämmin. Ja pöydäs kiinni. Keres. Jää se oli tarkoitus. Eikö se ollut se tarkoitus?